Hei kaikille! Katsotaan nyt nopeutettuna, kuinka tehdään vanhojen ohjelmien perusteella uusi ohjelma. Minun nimeni on Mari ja toimin videon äänenä. Eli meillä on asiakas Pekka, joka haluaa kesäkuntoon. On 2 ohjelmaa, jotka yhdistelemällä saadaan loistava ohjelma Pekalle. Valitaan se meidän ohjelmavalikosta, kopioidaan pohjaksi, nimetään uudestaan, asetetaan halutut tavoitteet, harjoituspäivät, harjoitusviikot ja sitten siirrytään valikkoon, josta kopioidaan entisestä ohjelmasta päivä uuteen ohjelmaan. Voidaan lisätä liike valitsemalla lihasryhmälaite tai sitten sana haulla ja siirretään se haluttuun kohtaan. Liikkeiden järjestystä voi vaihtaa tai liikkeitä voi siirtää jopa päivästä toiseen helposti. Liike poistetaan vetämällä se ruudusta ulos. Liike voidaan helposti korvata vastaavalla. Ja kun päivät on valmiita, voidaan siirtyä yksityiskohtaisempaan liikkeiden säätämiseen. Eli nyt kun ollaan aikaperustaisissa liikkeissä, niin voidaan määritellä sarja ja jokaiselle sarjalle oma aikansa. Ja kun ohjelma on valmis, voidaan katselmoida se. Nyt me personoidaan se, otetaan asiakasvalintana Pekka, se personoituu Pekalle. Valitaan tapa, jolla toimitetaan se Pekalle, lähetetään sähköposti tai tulostetaan PDF. Ja näin ohjelma tallentuu tänne. Tässä on tämä meidän uusi ohjelma, jonka voi kopioida pohjaksi tai julkaista. Saatiin valmiiksi, me kiitämme ja kumarramme. Koko video näkyy YouTubessa. Tervetuloa katsomaan pitempi versio.